No niin, tosiaan tänään meillä aiheena yhteistyö Tukesin kanssa. Ja mulla on tässä esityksessä tänään kaksi kokonaisuutta. Eli ensimmäinen kokonaisuus rakentuu yleensäkin tämmöisen yhteistyön ympärille ja kuvaan sitä, että minkälaisissa eri foorumeissa ja millä tavoilla me niin kuin halutaan tehdä yhteistyötä teidän ja sidosryhmien niin kuin kanssa. Ja sitten on tosiaan tämä, mihin tänäänkin kun on ollut tämä ilmoitusvelvollisuudet vahvasti esillä, niin toinen on sitten tämä yhteistyö näiden vaarallisten tuotteiden osalta, niin käydään tätä prosessina niin kuin läpi ja tässä mulla on semmoinen ajatus, että mä oon jakanut sen esityksen niin, että kuvailen vähän sitä, että mitä ne toimet niiden vaarallisten tuotteiden osalta yrityksen osalta näyttää. Sitten koitan antaa teille työvälineitä siihen, kun riskejä arvioidaan. Ja vielä sitten niin kuin mennä vähän pidemmälle, että kun ne riskit on niin kuin arvioitu, niin mitä se tarkoittaa toimenpiteinä. Ja sitten vielä niin kuin viimeisenä, että jos on se kaikista ikävin tilanne, että on vakavaa vaaraa aiheuttavia tuotteita, niin mitkä ne on ne meidän käytännöt nykyisin, niin käydään tämmöisiä läpi. Mutta lähdetäänpä liikkeelle. Eli ihan alkuun, jos lähdetään siitä, että Tukesin osalta siis nähdään hyvin vahvasti niin, että jos me vaan pystytään mitenkään etupainotteisesti vaikuttamaan tuolla markkinoilla oleviin tuotteisiin, niin se on aina niin paljon tehokkaampaa kuin sitten jälkijättöisin tämmöisen perinteisen niin kuin valvonnan, tuotevalvonnan esimerkiksi keinoin. Sen takia me ollaan niin kuin tosi kiinnostunut siitä, että jos on erilaisia niin kuin tapoja, jolla voidaan yhdessä ympäristössä olevien sidosryhmien kanssa tätä kehittää. Tätä listaa olisi voinut jatkaa paljon pidemmällekin, mutta tässä muutamia esimerkkejä. Eli tosi tärkeänä me nähdään esimerkiksi se, että me tehdään jatkuvasti niin kuin sidosryhmäyhteistyötä erilaisten kattojärjestöjen ja lajiliittojen kanssa ja heidän niin kuin kautta. Ja tuohon oikealle laitoin teille esimerkiksi, kun me muutama kuukausi taaksepäin tehtiin tämmöinen kumppanuussopimus Suomen uusyrityskeskuksen kanssa. Ja täällä meillä ennen kaikkea kiinnostaa se, että kun markkinoille tulee yrittämään uusia yrityksiä, niin se, että siinä kohtaa, kun mietitään sitten sitä kokonaisuutta, niin siellä myös se turvallisuus, tuotteiden turvallisuuskin kulkisi mukana. Ja nyt siellä esimerkiksi ollaan tekemässä päivitystä tähän heidän perustamisoppaaseen, niin siellä me toivotaan, että turvallisuusasiat näyttäytyy sitten vähän vahvemmin. Esimerkiksi viime viikolla tavattiin Kaupan liittoa, Päivittäistavarakauppa ry:tä ja muita kattojärjestöjä ja yritysten edustajia. Ja siellä hyvin laidasta laittaa keskusteluja ihan jopa samanlaisia kuin tänään, eli esimerkiksi tästä palautusmenettelykäytännöstä. Mutta tämä on meille tärkeää tuo yhteistyömuotoa. No sitten neuvottelukunnat ja foorumit, niin nämä on myös yksi semmoinen, mikä meillä pyörii koko ajan. Eli nämä neuvottelukunnat on aika paljon tämmöisiä virallisempia, ne on niin kuin lainsäädäntöperusteisia, sinne nämä edustajatkin asetetaan ja joltain osin myös nämä agendat on niin kuin annettu siellä lainsäädäntötasolla. Tästä vaikka esimerkkinä kuluttajaturvallisuusasiain neuvottelukunta. Mutta sitten on useita tämmöisiä foorumeita, jotka on sitten hyvin paljon epävirallisempia. Ja näiden osalta esimerkiksi muutama vuosi taaksepäin perustettiin tämmöinen konefoorumi, jossa tarkoituksena on keskustella näiden tuotteiden niin kuin vaatimuksesta, lainsäädännön kehittämistarpeesta, mitä kaikkea silloin on ajankohtaista. Esimerkiksi tällä hetkellä, kun konesääntelyä uudistetaan, niin se on siellä tärkeänä. Ja tämä on semmoisia, että jos jostain kuulette, että on foorumi, johon teitä kiinnostaisi niin kuin osallistua, niin kannattaa olla niin kuin yhteydessä. Eli nämä on pitkälti semmoisia, että sinne voidaan ottaa porukkaa, kun kiinnostusta löytyy. Ja näiden osalta tosiaan niin meihin voi olla niin yhteydessä, niin katsotaan, miten järjestelyt saadaan toimimaan. Sitten mä olen laittanut tähän tämän kansainvälisen vaikuttamisen, eli yhä enemmän me nähdään niin, että myös tuo komissio, jäsenvaltiot, täällä tapahtuva niin kuin yhteistyö, niin se on meille hyvin tärkeää ja syy on aika pitkälti se, että yhä enemmän lainsäädäntö valmistellaan nykyään EU-tasolla. Kansalliset poikkeamat on yhä niin kuin harvinaisempia, nämä täytyy perustella vaikka nyt johonkin ilmastollisiin syihin liittyen, ja toisaalta sitten, että kun lainsäädäntöä nykyisin tehdään, niin pääsääntöisesti se on aika yleistä, ja tätä täsmennetään sitten yksityiskohtaisemmilla standardeilla.
Niin käytännössä me nähdään, että tämä on sellainen työ, mihin meidän niin kuin on tarpeen käyttää niin kuin energiaa ja sen takia siihen on sitouduttu. Et lainsäädännöstä on hyvä tunnistaa, että lainsäädäntötyö tapahtuu lähtökohtaisesti ministeriössä ja me ollaan niin kuin toimeenpaneva, eli tältä osin niin kuin tuetaan esimerkiksi työ- ja elinkeinoministeriö tässä työssä. Jatkuvasti pyörii erilaisia kansallisia työryhmiä, ohjelmia, kuten koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ohjelmat, ohjeiden laatimista lajiliittoilla ynnä muilla, niin näihin me mielellään osallistutaan resurssien salliessa. Mutta jos esimerkiksi joku kattojärjestö tai lajiliitto lähtee tekemään alakohtaista niin kuin ohjeistusta, niin ilman muuta kannattaa meille sitä vinkkiä antaa, että mielellään koitetaan näihin aina löytää niin kuin aikaa, että pystyttäisiin ainakin joltain osin niin kuin antamaan ajatuksia ja kommentoimaan, jos ei ihan työryhmään päästä mukaan. Asiantuntijuutta, se on meidän yksi toiminnan kulmakivistä, niin koitetaan jakaa ja sitä jaetaankin toiminnan tässä ohella. Ja sitten yksi tämmöinen ihan muoto on se, että saatetaan toimia jopa tämmöisissä niin kuin asiantuntijaraadeissa, kuten vaikka Kelan äitiyspakkauksessa, että ei sillä, että me oltaisiin siellä valkkaamassa niitä tuotteita, mutta antamassa sinne niin kuin apua siinä, että minkä tyylisiä asioita on tärkein katsoa, kun niitä tuotteita valitaan. Koulutustilaisuudet, näihin me niin kuin tullaan käyttämään puheenvuoroja ja toisaalta niin kuin nyt tämä webinaarisarja, niin tarpeen mukaan me näitä itsekin niin kuin järjestetään, mutta aina on meille niin kuin helpompaa se, että jos me päästään niin sanotusti valmiiseen pöytään, että on niin kuin kuulijat paikalla ja toiset järjestää tilaisuuden, niin tämmöisiin tullaan kyllä hyvin mielellään niin kuin puheenvuoroja käyttämään. Tuossa oikealla alhaalla näkyy tuommoinen omalla vastuulla kampanjan sivu, niin nykyään siinä missä valvontaa niin kuin tehdään, niin sitä on kovin vaikea niin kuin tehdä ilman viestintää ja toisaalta sitten viestintä niin kuin kokonaisuuksien tekeminen, niin se monesti niin, että kun siihen haetaan sitten leveämmät hartiat, niin saadaan paremmin sitä näkyvyyttä. Niin tämmöisiä yhteistyökuvioita meillä oli tosiaan tämä omalla vastuulla tuossa muutama vuosi taaksepäin. Pari vuotta sitä ennen oli tämmöinen, kun tässä kaupungissa ei ole seriffiä, ja nyt on esimerkiksi huijarit kuriin tässä käynnissä, mutta tämän tyyliset erilaiset viestinnälliset avaukset, niin olemme tämmöisistä kanssa niin kuin kiinnostuneita. Yritysvierailut on yksi tapa, jota me niin kuin harjoitetaan kanssa. Se on ehkä enemmän vielä joltain osin ainakin tässä kuluttajatuotteiden ryhmässä niin kuin vähäisempää ihan johtuen siitä, että näihin liittyy se, että vaikka sillä pystytäänkin prosessia viemään eteenpäin, niin meillä on kuitenkin rajalliset resurssit ja koitetaan sitä jakaa niin, että mahdollisimman moni sitä saisi ja näiden monistaminen on hieman vaikeampaa laajemmalti kuin mikä on taas mahdollista esimerkiksi kattojärjestöjen kautta, niin sen takia näitä pystytään tekemään huomattavasti suppeammin kuin mitä tätä kaikkea muuta. Tuon kaiken lisäksi niin kuitenkin se semmoinen ihan kivijalka, mitä meidän asiantuntijat tekee, niin on se, että esimerkiksi teiltä tulee tosi paljon yhteydenottoja, jossa kysytään meiltä, että no mitä se sitten se lelulainsäädäntö tarkoittaa tai mitä tämä konesääntelyn joku dokumentti, niin miten tätä pitäisi nyt niin kuin lukea, niin siis meidän se tavallaan, mikä on hyvä tunnistaa, on se, että me ei voida istua kahdella jakkaralla. Eli että se, että jos te lähestytte meitä ja kysytte, että me haluttaisiin tämmöinen tuote tuoda myyntiin, että täyttääkö tämä niin kuin vaatimukset, niin me ei voida semmoista ennakkohyväksyntää lähteä antamaan sille tuotteelle ja sen jälkeen tehdä sille samaan aikaan markkinavalvontaa. Mutta me tosi mielellään annetaan semmoista yleistä niin kuin tulkinta-apua siitä lainsäädännöstä, että mitä se niin kuin voi tarkoittaa ja ohjataan sen tiedon äärelle, mutta siihen se jää se meidän niin kuin rooli näissä. Mutta sitten taas tilanne, jossa teillä on se vaarallinen tuote siellä valikoimassa ja teillä on ihan lakisääteinen velvoite olla meihin niin kuin yhteydessä, niin näissä me autetaan mielellään niin kuin haarukoimaan sitä, että mitkä ne on ne riittävät toimet niiden osalta, koska se on kaikista tylsintä sitten, jos on jo lähtenyt ja tehnyt jotain ja sitten myöhemmin huomataankin, että se ei niin kuin vastaa ollenkaan sitä käytäntöä, mitä meillä valvonnassa on ja sitten joudutaan niitä asioita paikkomaan.
No, tuotevalvontaa me tehdään ja siinä me teidän kanssa tehdään kanssa niin kuin yhteistyötä, ja tämä haluaisin jotenkin kääntää niin päin, että vaikka se sitten voi harmittaa, että siinä kohtaa kun on Tukes-tuotteen niin kuin testannut ja lähestyy teitä sen tapauksen kanssa ja pyytää kuulemista ja mahdollisesti antaa päätöksen, niin toisaalta se kannattaa nähdä myös niin, että se on yksi lisäkeino teille niin kuin tunnistaa, että teidän hankintaketjussa tai oman valvonnassa esimerkiksi tapahtuneita niin kuin epäkohtia ja sitä kautta niin kuin kehittää menettelyjä. Mutta tässä oikeastaan ehkä tämmöinen niin kuin perussetti, miten me niin kuin yhteistyötä pyöritetään täällä, ja siis olemme tosi niin kuin kiinnostuneita siitä, että jos teillä on näidenkin lisäksi uudenlaisia avauksia, niin kannattaa olla yhteydessä meihin. Ja sitten hypätään aivan toiseen kokonaisuuteen, eli mitä sitten, jos teillä on sitten se ikävä tilanne, että myöhemmin niin kuin selviääkin, että teillä on vaarallinen tuote valikoimissa. Ja tämä on siinä se niin kuin tärkeä kokonaisuus, että vaikka te kuinka toimisitte vastuullisesti, niin on niin kuin enemmän kuin todennäköistä, että jossain kohtaa tulee vastaan se tilanne, että siitä kaikesta huolimatta teidän täytyy ryhtyä toimenpiteisiin vaarallisen tuotteen osalta. Ja tällä on tärkeää, että ne prosessit on kunnossa. No, mä oon nyt tämän vaaralliset tuotteet kokonaisuuden tosiaan niin kuin jakanut 3 osaan, josta eka on tämä, että mitkä on niitä tarvittavia toimia, kun selviää, että tuotteesta aiheutuu vaaraa. Sen jälkeen katsotaan vähän sitä riskin arviointia ja sitten katsotaan niitä toimenpiteiden niin kuin vielä tarkempaa riittävyyttä. Mutta jos lähdetään ihan siitä, että tulee tilanne, että te tunnistatte, että nyt on käynyt niin, että meidän valikoimassa olevasta tuotteesta aiheutuu vaaraa, niin ihan että se tuotteen myynti tulee lopettaa välittömästi, eikä se tarvitse meidän päätöstä siihen taustalle. Jos on niin, että teillä on jakeluketjussa siellä jälleenmyyjiä, niin myös heitä täytyy niin kuin kontaktoida tältä osin. Toinen on sitten, että tieto siitä, että teillä tämmöinen vaarallinen tuote on, ja näistä niin kuin toimista, mitä te olette jo käynnistänyt, niin tämä on tärkeää tuoda meidän niin kuin tietoon. Se voi olla myös muukin kuin Tukes, jos ei se ole meidän toimialassa oleva tuote. Ja sitten tosiaan, että jos on niin, että te olette näitä tuotteita myynyt muuallekin kuin vain Suomen sisällä, niin sitten on tämä tarve myös olla yhteydessä EU:ssa näihin viranomaisiin. Ja tästä mä annan teille tulla myöhemmin sitten vähän vinkkejä, että miten se on niin kuin helppo tehdä tehokkaasti. Lainsäädäntö on siinä mielessä kirjoitettu tiukasti, että ilmoittamisvelvollisuus, niin sitä ei ole kytketty siihen, että on jo tapahtunut onnettomuus tai ihmisiä on niin kuin kuollut, vaan se lähtee siitä, että jos yritys saa niin kuin tiedon tai pystyy päättelemään vaikka nyt jonkun vakavan läheltä piti tilanteen takia, että siinä tuotteessa on niin kuin vaaraa aiheuttava puute, niin tästä on tarve ilmoittaa viranomaiselle. Tuossa on aika monta linkkiä, eli nämä vie sinne meidän sivuille, jossa on niin kuin lomake, jolla tämmöisen ilmoituksen voi tehdä. Tuossa on tuo meidän kirjaamo-osoite, johon se voi toimittaa, ja tuolla alhaalla oleva linkki on sitten, missä on tarkemmin kuvattu näitä menettelyjä. No, C-kohta on sitten se, että nämä tavallaan riippuu kaikki siitä, että kuinka suuren riskin se tuote aiheuttaa. Eli sen mukaan voi olla se, että riittää se, että sä keskeytät vaan myynnin. Voi olla tarpeen tosiaan niin kuin kerätä niitä markkinoilta, ja sitten jos aiheutuu vakavaa vaaraa, niin sitten on tarve toteuttaa palautusmenettely. Ja palautusmenettely tosiaan tarkoittaa sitä, että tuotteita haetaan sieltä kuluttajalta tai loppukäyttäjiltä saakka. No, miten se on sitten mahdollista arvioida sitä riskin suuruutta, niin tähän mä ajattelin, että tästä voisi olla teille hyötyä, niin mä toin muutamia niitä työkaluja, joita mekin käytetään. Eli tässä aikaisemmin tänään onkin esitellyt tätä SafetyGate-järjestelmää, niin tämän SafetyGatein tarkoitus, tai SafetyGatehän asettaa meille viranomaisille velvoitteita ilmoittaa näistä vaarallisista tuotteista ja näistä toimenpiteistä.
Ja jotta me voidaan semmoinen ilmoitus saada sinne järjestelmään, komissio sen vahvistaa, niin lähtökohtaisesti niissä ilmoituksissa on oltava aina riskinarviointi sisällä. Ja tätä varten, jotta me pystytään niitä riskinarviointia tekemään niin kuin Euroopassa yhtenäisesti, niin komissio on tehnyt tämmöisen täytäntöönpanopäätöksen, niin sanotun RAPEX-kuiden, jossa on sitten niin kuin kuvattu sekä toki tämän RAPEXin niin kuin menettelyjä, mutta että siellä on myös hyödyllisiä työkaluja ihan teille yrityksille siitä näkökulmasta, että se kuvaa niitä yleisperiaatteita, että miten se riskiarvioinnin tulisi niin kuin mennä. Ja sitten toisaalta siellä on esimerkiksi tuo taulukko 3, niin siellä on aika hyvin niin kuin niitä vamman vakavuuden niin kuin esimerkkejä. Että mitä tarkoittaa sitten, että jos vaikka joku sormi menee poikki, tai mitä tarkoittaa tietyn kokoiset palovammat ja niin poispäin. Ja jotta se ei jäisi pelkästään niin kuin teorian tasolle, niin komissio on laatinut tämmöisen RAGin, eli riskinarviointityökalun, ja se on itse asiassa konkreettinen työkalu, jolla voi lähteä sitä riskinarviointia sitten tekemään tuon komission täytäntöönpanopäätöksen mukaisesti. Ja kun sen riskiarvioinnin on tehnyt, niin sen voi hyvin tallentaa niin kuin omalle koneelle ja jakaa eteenpäin. Niin tämä on hyvä pohja ihan semmoiseen, että kun lähtee arvioimaan sen riskin suuruutta. Sinne vamman vakavuuden arviointiosasto, se on niin kuin sitä selkeämpää, mutta se, että kun riskinarviointi aina liittyy se todennäköisyys, niin se on se haastavampi niin kuin puoli. Ja se on sitten koitettava mahdollisimman niin kuin, hyvin haarukoida, että kuinka todennäköistä se sitten on, että se ikävä tapahtuma niin kuin toteutuu. No, tässä on sitten semmoinen graafi, eli nyt me on niin kuin katsottu sitä, että mitkä ne toimet vaarallisen tuotteen osalta on niin kuin tarpeellisia pääsääntöisesti ja on tosiaan sitä riskiä, että kuinka voin sen riskin arvioida, niin kun olen sitten saanut selville, että kyllä se nyt sille näyttää, että vakava tai että se on niin kuin matala, niin tässä on semmoinen suuntaa antava niin kuvaa siitä, että miten me esimerkiksi tuotevalvonnassa pyöritetään näitä täällä. Eli käytännössä se, että jos meidän riskiarvioinnissa saadaan lopputuloksena se, että tuotteesta aiheutuu vakava riski tai siinä on erittäin vakavia turvallisuuspuutteita, niin aina edellytetään lähtökohtaisesti palautusmenettelyä. Ja me tuossa toimenpiteet sarakkeessa näkyy se meidän niin kuin enemmän valvontaprosessin näkökulmasta, että yleensä se näissä tarkoittaa niin, että ensin pyydetään selvitystä ja sitten kuullaan, joskus ne voi olla myös yhdistetty tai mennään suoraan kuulemiseen, se riippuu vähän tapauksesta, mutta pääsääntöisesti näin tässä poljennossa ja sitten annetaan päätös. Ja jos on kyse palautusmenettelystä, niin palautusmenettely pitää sisällään aina markkinoilta poiston myös, eli pois niistä jakelukanavista ja sitten sen myynnin keskeyttämisen. Mutta tämä on semmoinen taulukko, mitä voi niin kuin käyttää apuna semmoinen, että kun on sitten sen riskin arvioinut, niin tästä esimerkiksi katsoo, että kyllä siinä semmoisia puutteita, jotka saattaa vaarantaa turvallisuuden, niin todennäköisesti liikutaan silloin tuolla niin kuin myyntikielto markkinoilta poisto-osastolla, jota viranomainen vaatisi, mutta tähän on jotenkin niin kuin, tänne voisi laittaa, että on keskinkertainen riski, merkittävä riski, suuri riski tai tuohon noin niin kuin tarkemmin, mutta kun ne on aina arvioitava niin kuin tapauskohtaisesti, niin mä luulen, että tämä on niin kuin se riittävä taso, että se antaa teille sitä semmoista selkänojaa siihen, että jos te niin kuin meihin olette esimerkiksi yhteydessä, niin tämän tyylistä se on suurin piirtein se meidän niin kuin arviointi niistä niin kuin tarvittavista toimenpiteistä. Mainitsin tosiaan tuossa aikaisemmin, että voi tulla vastaan se tilanne, että toimitte vaikka niin kuin valmistajana tai valmistajan valtuutettuna edustana tai maahantuojana ja selviää, että tuotteesta aiheutuu niin kuin vaaraa, niin nykyään tosiaan lainsäädäntö vaatii sitä, että sen lisäksi, että näistä ilmoitetaan niin kuin meille kansallisille viranomaisille, niin jos sitä on myyty muualle Eurooppaan, niin myös tänne on tarpeen tehdä ilmoitus. No Mika kuvasi tuossa aamulla sitä, että miten ICSM:stä voi esimerkiksi poimia sieltä niitä eri jäsenvaltiossa olevia viranomaisia, mutta jäsenvaltiossa on niin monella tavalla järjestetty tämä tuotevalvonta, että se voi olla hieman vaikeaa sieltä käsin, niin sitä varten on olemassa tämmöinen Business Alert Gateway. Ja tosiaan näissä nyt, kun
aamulla oli Safety Gate ja nyt on Business Gatewaytä, niin tosiaan niin kuin vielä täsmennyksenä, että EU Safety Gate asettaa ilmoitusvelvoitteita meille viranomaisille, ja tämä Business Gateway on taas vapaaehtoinen työkalu niin kuin teille yrityksille. Tällä voi ilmoittaa laajemmalti näistä vaarallista tuotteista. Toisaalta se voi tehdä muullakin tavalla, mutta tämä on tehokas tapa. Tuossa on linkki tähän järjestelmään ja tosiaan täällä on ihan sama juttu kuin tuossa Safety Gateissa, että sinne, jotta se menee niin kuin läpi, niin sinne tulee sisältyä riskinarviointi. Mutta tässä tosiaan hyvä puoli on se, että ei tarvitse miettiä sitä, että kuka se siellä esimerkiksi Saksassa tai niin kuin Ranskassa valvoo sitä niin kuin vastaavasti, kun me valvotaan täällä, vaan sen voi tehdä yhdellä ilmoituksella. Tilanne, jossa on sitten se kaikista ikävin, eli on selvinnyt, että teillä on sitten valikoimissa tuote, joka aiheuttaa vakavaa riskiä. Tätä varten on tarve niin kuin toteuttaa palautusmenettely. Palautusmenettelyn toteuttaminen, niin koska tämä on sen verran keskeinen osa tätä meidänkin toimintaa, niin me ollaan ihan erikseen tehty tämmöinen palautusmenettelykäytäntö. Tämä käytäntö, mikä meillä on tällä hetkellä voimassa, niin tämä on itse asiassa aika tuore. Se on tämän vuoden niin kuin toukokuulta ja osa teistä on saattanut toiminnassa tavata niitä aiempiakin. Esimerkiksi aiempi oli vuodelta 2018, jossa enemmän lähdettiin siitä, että yritys itse määrittää ne tehokkaimmat niin kuin tavat, mutta kun sieltä rupesi tulemaan vähän signaalia, että siitäkin huolimatta, että kyse on niin kuin vakavan riskin tuotteista, niin siellä lähinnä palautusmenettelyä toteutettiin verkkosivu tai noilla myyntitilailmoittelulla, joka ei lähtökohtaisesti juuri koskaan ole niin kuin riittävää, niin tehtiin tämmöinen kysely, eli selvitettiin koko vuoden 2018 palautusmenettelyjen toteuttamiset. Ja nyt ollaan sen jälkeen tehty sitten tätä yhteistyössä niin, että on keskusteltu tästä EU-tasolla kansallisesti kaupan puolen edustajien kanssa ja toisten viranomaisten kanssa. Ja nyt tämä käytäntö, mitä mä tässä niin kun esittelen, niin tämä on tosiaan nyt tällä hetkellä meidän voimassa oleva käytäntö. Palautusmenettely tosiaan tarkoittaa sitä, että nyt me lähdetään tavoittelemaan jo niitä tuotteen ostaneita kuluttajia ja loppukäyttäjiä. Tässä on tosi tärkeää se, että nämä ei voi olla milloinkaan sekoitettavissa niin kuin markkinointiin. Ja toisaalta se, että jos täällä on myös niin kuin myyntiä tapahtunut kaksikielisillä alueilla, niin tämä on myös niin kuin huomioitava palautusmenettelyssä. Se ihan ydinajatus, mikä tässä niin kuin palautusmenettelyssä on nykyisin, on se, että lähtökohta on, että kuluttajia koitetaan tavoittaa henkilökohtaisesti. Se, että kun verkkokaupan osuus kasvaa koko ajan, niin se on itse asiassa tässä näkökulmasta hyvä asia, koska silloin yleensä on paremmin tiedossa ne yhteystiedot, mistä ihmiset saadaan kiinni. Edelleen, jos yrityksellä on käytössä joku asiakasrekisteri, kanta-asiakasjärjestelmä, mikä se onkaan, jota käytetään niin kuin yleisesti niin kuin tiedottamisessa tai markkinoinnissa, niin tällöin me lähdetään siitä, että tämä on käytettävä myös niin kuin palautusmenettelyn ilmoittamisessa. Mutta tämmöistä ei tarvitse perustaa tätä ilmoittelua varten. Edelleen se, että jos tässä vaiheessa pystyy jo todeta ja osoittaa, että kaikki loppukäyttäjät on tavoitettu, niin tämä riittää, muuta ilmoittelua ei silloin tarvita. Ja meidän näkökulmasta puhutaan siis siitä, että kaikki loppukäyttäjät on tavoitettu, ja se on eri asia kuin, että kaikki tuotteet on palautunut. Eli siihen te pystytte vain rajallisesti vaikuttaa, mutta kyse on siitä tavoittamisesta. Jos on sitten se ikävä tilanne, että ei ole mahdollista henkilökohtaisesti kaikkia tavoittaa, niin silloin enää vaihtoehdoksi jää tämä kakkosvaihtoehto, eli julkinen tiedottaminen. Ja täällä on edelleen ihan ne aikaisemmatkin, mistä tuossa mainittiin, eli lähtökohta on, että yrityksen verkkosivuilla on tarve nämä takaisinvetoilmoitukset niin kuin näkyä ja vähintään 3 kuukautta. Ja ihan vastaavalla tavalla myynti- ja esittelytiloissa nämä on oltava siellä 3 kuukautta.
ohje ei sano suoraan, että onko se niin kuin ilmoitustaululla vai kassan kohdalla vai missä se on, tai miten se verkkosivulle tulee asettaa, kunhan se on niin kuin näkyvällä paikalla siellä. No, se, mitä tarvii lisäksi tehdä, on se, että yritysten on tarve tämmöisessä tilanteessa antaa lehdistötiedote medialle, ja se on tarve jaella vähintään yhden tämmöisen tiedotejakelupalvelun, kuten STT kautta. Ja sen jälkeen, kun se on niin kuin tehty, niin vielä toisena velvoitteena on seurata, että miten se sitten menee läpi mediassa. Ja jos se menee riittävästi, niin sitten lisäilmoittelua ei tarvita, mutta jos ei se mene ollenkaan, niin sitten täytyy arvioida, että millaista lisäilmoittelua niin kuin on tarve tehdä. Jos yrityksellä on käytössä sosiaalisen median kanavia, niin näitä on myös niin kuin käytettävä, mutta että tämmöisiä kanavia ei tarvitse perustaa tämmöistä varten, kuten ei verkkosivujakaan. Ja sitten tosiaan, että jos on jakeluketjussa jälleenmyyjiä, niin myös näitä on tarve pyytää niin kuin julkaiseen tämä ilmoitus. Ja tässä on tosiaan hyvä todeta, että tämä on nyt meidän niin kuin minimivaatimus ja se, että te viime kädessä niin kuin arvioitte, että mikä on se niin kuin tehokas tapa saada ne kuluttajat niin kuin, ja loppukäyttäjät kiinni. Ja joskus se voi olla, että on tarpeen tehdä enemmänkin kuin mitä tässä on nyt niin kuin esitetty. Jotta ei olisi vain pelkästään velvoitteita, vaan olisi myös niin kuin työkaluja teille, niin meidän verkkosivulta löytyy niin kuin myös apuvälineitä siihen, että millainen on sitten semmoinen hyvä ilmoitus ja mitä siihen olisi niin kuin sisällyttävä. Niin tässä on jotain poimintoja sieltä. Mutta kaiken kaikkiaan se, että jos lähtee siitä, että mitkä olisi semmoinen niin kuin 3 asiaa, mitä siinä olisi tarve toteutua, niin se ykkönen on se, että kun se kuluttaja tai loppukäyttäjä bongaa sen sitten jostain sieltä sosiaalista mediasta tai muuta, niin se herää siihen ja toteaa, että hei, mä osaan yksilöidä, että tämähän on tuote, joka mulla on tuolla hyllyssä tai käytössä. Ja tämä on niin kuin siinä tosi tärkeä. No, sen jälkeen sitten on se, että siinä on riittävän selkeästi kuvattu, että millainen vaara sitä aiheutuu, jotta kuluttajat osaa käyttäytyä niin kuin sen vaaran vaatimalla tavalla, niin on tärkeää, että se on realistinen se vaara. Että on vaaran kuvaus siinä, että mitä siitä aiheutuu. Ja sitten viimeisenä ne toimintaohjeet. Eli mitä sitten odotetaan, että ne kuluttajat tai loppukäyttäjät, miten ne toimii siinä sen jälkeen. Se ei ole kenenkään eduksi esimerkiksi se, että teillä on valikoimassa joku tuote, jossa on eräkohtainen ongelma, ja se on aika lailla saman näköinen ja saman niminenkin, mutta se erä siinä niin kuin eroaa, niin sitten teette takaisin vedon. Ja sitten teidän asiakaspalveluun soittaa ihmisiä, joilla on vastaava tuote, mutta se on hankittu pari vuotta aiemmin ja se on ihan kunnossa oleva. Niin se on kaikkien etu, että siinä on niin kuin mahdollisimman tarkasti se, että se tuote voidaan yksilöidä. Ja tuossa on tosiaan taas linkki sinne, missä on niin kuin tästä meidän takaisinvetokäytännöstä tarkempaa tietoa. Ja sitten on näistä just niin kuin esimerkki-ilmoituksia, esimerkiksi miten tämmöinen ilmoitus on niin kuin hyvä laatia. Aikaisemmin päivällä tuli esille se, että mistä ne lakisääteiset niin kuin perustat tälle niin kuin tulee, niin mä en halunnut lähteä tätä esitystä nämä pykälät edellä, vaan enemmänkin, mitä se käytännössä tarkoittaa, mutta tosiaan niin kuin kuluttajaturvallisuuslaista, joka koskee yleisiä kulutustavaroita, niin siellä on tosiaan niin kuin tämä 8 pykälä ja sitten tosiaan täällä NL-puolella, niin 768, niin täällä on ihan vastaavat niin kuin velvoitteet valmistajalle, maahantuolle ja jakelijalle. Ja täällä toistuu tämä, että välittömät niin kuin toimenpiteet, ilmoittaminen ja yhteistyö. Ja niitä olen tässä koittanut vähän nyt niin kuin teille niin kuin availlaan. Tässäpä lyhykäisyydessään tämä minun settini, eli ensin tästä yhteistyöstä, mitä se on laajemminkin ja se, mitä me niin kuin nähdään, että siellä me mieluusti operoidaan mahdollisimman paljon ja sitten tosiaan se, että kuinka ne toiminta etenee näiden vaarallisten tuotteiden osalta ja mikä meidän rooli on siinä niin kuin teitä tukiessani. Kiitos. Olisiko teillä kysyttävää?